keväällä nyt on peruskoululaisten yhteishaun aika, niin on hyvä hakea sinne ammattiin, mikä kiinnostaa. Ja sen kun nuorena haet, niin et varmaan aina tiedä, että mikä se on se kiinnostavin ammatti. Ja nyt kerrotaan yhdestä kiinnostavasta ammatista, joka voi olla erittäin hyväkin valinta. Eli koulutuskeskus Salpauksessa niin on viherrakentajan koulutusohjelma, johon voit hakea nyt yhteishaun kautta. Ja täällä koulutetaan viherrakentajia, eli kädentaitajia erilaisiin rakentamisen osa-alueisiin. Me keskitetään pihojen pienimuotoiseen suunnitteluun, rakentamiseen, ja rakentamiseen kuuluu niin kivirakentaminen, puurakentaminen, joku taustalla näkee, täällä harjoitellaan tällä hetkellä puuntyöstöä, ja sitten myös kasvit on yksi olennainen osa. Koulutusohjelmassa opettajana ja olen toiminut nuorten kanssa pitkälle yli jo 10 vuotta. Työ on erittäin mukavaa ja haastavaa ja nuorten kanssa on hauska tehdä töitä. Heidän viherrakentajille täällä opetetaan perusasioita viherrakentamisesta, johon kuuluu kasvien tuntemus yhtenä tärkeänä osana. Kaikki, mitä pihalla rakennetaan, niiden elementtien tuntemus ja kuinka ne rakennetaan, sekä puurakentaminen on tullut yhtenä osana. Koetaan, että myös viherrakentajan on hyvä tietää, miten puuta työstetään, ja siihen meillä on hyvät mahdollisuudet harjoittaa sitä täällä koulutuskeskus Salpauksen talonrakentajien työhalleissa. Meillä on myös viherrakentamisen kiveystöiden osalta niin erittäin hyvä halli, missä voidaan harjoittaa kaikkia kiveen liittyvää. Siellä voidaan tehdä portaita, muuria, tasokiveyksiä niin betoni- kuin luonnonkivestäkin. Ja kasveja opiskelemme sitten pääasiassa niin, että teemme pieniä retkiä ulos ja myös sitten paljon omaehtoisesti opiskelijat sitä tekevät. Mä oon Heino Jonna ja mä oon 16-vuotias, opiskelen viherrakentaja-artesaaniksi ja hain tänne opiskelemaan viime yhteishaussa. Ja tää oli mun viimeinen hakuvaihtoehto ja pääsin tänne ikään kuin viimeiseksi tämmöiseksi turvapaikaksi. Ja opiskelu on ihan monipuolista, paljon eri juttuja ja opetellaan paljon erilaisia asioita. Ja tehdään paljon, opetellaan käytännön tekemisen kautta paljon. Teoria on aika vähän, vaikka voi sitä välillä olla ehkä vähän enemmänkin. Ja, päivät on välillä tosi pitkiä, mutta sitten kyllä on ihan suhteutettu, että välillä päästään vähän aikaisemmin sitten, jos ollaan oltu pitempään koulussa ja jos on saanut hommat tehtyä kunnialla, niin sitten ei ole niin pitkiä päiviä. Täällä opiskelu on ihan kivaa. Tää on tosi monipuolista. Tehdään paljon eri juttuja. Ja opiskellaan paljon eri asioihin liittyviä asioita. Ja opetellaan käytännössä tekee kaikkea tekemisen kautta. Että aika vähän hinutetaan luokassa ja lueskellaan asioita paperista, kun eihän niitä silleen opi. Mä oon Arve Vallenius, mä oon viherrakentaja. Niin. Ja
mitä me täällä koulussa tehdään, niin me ollaan tuolla hiekkahallissa, missä me tehdään muureja, portaita, tasopintoja, kallistuspintoja, istutusaltaita. Sitten puuhallissa me ollaan tehty aita ja nyt ruvetaan tekemään perkolaa. Sitten meillä on pihasuunnittelu teoriassa ja mitäs meillä on ollut jotain maajuttuja ja maapallon vähän historiaa ja kivilajeja ja tämmöisiä. Ja sitten me ollaan vähän opeteltu maalaamaan. Tää on aika tämmöistä monipuolista, tää ei ole vaan ihan yksitoikkoista. Enemmän tehdään käytännössä kuin teoriassa näitä juttuja. Oppii paljon paremmin, kun pääsee tekemään. On tätä teoriaakin, mutta käytännön oppii aina paremmin.